Henkiikö se on tällainen kittilä juttu, joka ei liene vielä kaikille tuttu. Me onnea, iloa tahdomme luoda, näin siis elämään sisältöä tuoda. Monet on tehty loistavat hetket, vietetty yhdessä hauskat hetket. Myös juhlia monia on vietetty, ja sehän me ollaan kyllä tiedetty, että tällainen elämää rikastuttaa, se voimia antaa ja vahvistaa. Vuosis on puuhaa ollut monta, mutta mikään niistä ei mahdotonta. Kun ihmiset sydämellä toimeen tarttuu, niin siitähän hyvät kokemukset karttuu. 30 vuotta olemme tehneet näin, vieneet hyvää asiaa eteenpäin. Juhlavuotta kun nyt me näin vietämme, me Henkikölle menestystä toivomme. Henkikö ry toimii meillä, voisinko sanoa näin, että yhdessä tämän palvelutalo Pääskylän toiminnan tukena, tai oikeastaan molemmat tukee toisiansa. Meillä on valtavan paljon erilaisia tapahtumia ja tilaisuuksia. Esiintyjiä pyydetään tänne. Työntekijänä ajattelisin sillä lailla, että Henkikö ry tuo ensinnäkin semmoista innokkuutta, iloa, hyvinvointia työyhteisöön, koska suunnittelemme yhdessä erilaisia asioita, retkiä. Henkikö ry antaa mulle mahdollisuuden moneen asiaan. Mä voin hankkia, mä voin toivoa, että hankittaisiin taloon jotakin, ja Henkikö ry hankkii sen meille. Meille tulee kauniita tavaroita, meille tulee mukavia esiintyjiä, ja me saadaan joskus jotain makeatakin. No Henkikö ry merkittää mulle sitä, että saadaan järjestää täällä talossa tapahtumia, kaikkea mukavia yhdessäoloa, retkeä vanhusten kanssa. Ja justiin niin kuin Ailakin sanoi, että tänne kaikkea kaunista, että tämä on tämmöinen kotousa ja ihanan näköinen mummola. Ja se, että justiin se virkistäytyminen, että on henkilökunnan virkistäytymistä ja ennen kaikkea vanhusten virkistäytymistä ja sitä yhdessäoloa. Ja sitten kun tulin tuosta ensimmäisen kerran tuosta ovesta sisään, niin katsoin, että oi, tämä on ihana paikka, että tämä on mulle justi luotu paikka. Toiminnasta niin kuin omaisena. Se on tietenkin aktiivista ja vereää toimintaa. Mehän olen Marietan kanssa ollut oikeastaan melkein alusta asti, kun mä olen perimmäinen puolun täällä käynyt monta kertaa vuodessa. Joo, kyllä. Ja mä saan käydä laulamassa. Niin. Ja sitten perimmäinen puolun käy vieläkin. Kyllä se varmasti antaa Marietalle ja kaikille muillekin huolettaville. Niin se on semmoinen virkistävä hetki, joka varmasti vaikuttaa monta päivää sen jälkeen. Aivan. On kuitenkin se päivittäinen elämä semmoista, että syödään ja juon kahvit ja syödään ja juon kahvit. Niin. Mutta sitten kun on sitten tämmöinen juhlahetki, niin se on nimenomaan omaisille se on hirveän tärkeä ja muistelee kauan aikaa hyviä ohjelmia järjestetty ja täytyy olla kyllä kiitollinen teille. Näinä päivinä täytyy 92 vuotta. No tämähän on maanpäällinen taivas. Tästä ei voi muuta sanoa. Ja sitten tänne kun tulin, niin kohtasin täällä tämän Paimin, joka kasvava lapsi. Tuon kokoisesta asti ensinnäin vetää sen yhtä ja sitten retkeltä tulimme. Joo. Ja oli ruokailu. Niin siinä katsoin, no Paimi tuolla. Ylipäätään nyt et karkaa enää. Nehän on erittäin tärkeitä. Me olemme oikein innokkaina lähteä kaikille retkiin. Me olemme käyneet Norjassa ja
Ruotsissakin. Olemme kovia kulkemaan. Tämän talon henkilökunnasta. Mitä te tykkäätte tästä väestä, näistä virkoista? Nehän on enkeliä. Ja jos olisi vaikka myöskään kotona, niin kuitenkin nekin yksinäinen ole, niin se saattaisi tulla hyvinkin yksinäiseksi siellä. Mutta kun käy täällä aina, se muuttuu aina. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten on tämä kultapää. Se, mitä tässä talossa järjestetään, niin ne on teille tärkeitä. No aivan välttämättömiä. Joo, ja se tuo elämään varmaan monenlaista väriä. Joo. Kyllä. Vai mitä sitten sanoo? Joo, juttuja. No, on yksi mukava juttu, kun niin ennen ole ajatellutkaan tanssihommaa. Ja kun täällä on niin opettelemaan. Onko ne virkistäviä ne juhlapäivät, niin kuin tämmöiset sittenkö? Semmoisia niin kuin aikuiset lapset, kun tulevat sieltä. Että erikoisesti on energiaa, että jaksatte niin paljon vapaa-aikana. Se on minusta aivan älyttömän iso asia. Niin varmasti olisi niin monipuolista niin. Eikä sillä tavalla, että nehän on mautuaan. Ja eiköhän se ole pitkä aika, kun täällä mikä tilaisuus sen oli, taas joku laulutilaisuus, niin joku niistä asukkaista sanoi, että saisi olla vielä kiitoksia ja voimia. Ja, että minä kyllä arvaa niin paljon sanoa, kun se on, minä ymmärrän mitä. Ensi keväänä on se Henkikö ry:n 30-vuotisjuhla. Ja sitten sinne tässä on aikeessa niin kun on pyydetty esiintymään sinne. Ja semmoista pari laulua ehkä siellä laulaisin. Tässä on kovaa mietiskelyä, että kun mulla ei ole pietään aavistusta mikä niin voisi olla ainakin yksi hyvä kappale. Hyvä, joo. Tässä on kyllä mahtavaa, että pääsee osallistumaan kaikkeen tommosiin. Ja se niin antaa puhtia lisää. Kyllä, joo, se on hienoa. Olemiseen ja jaksamiseen ja kaikkeen toimintaan täällä. Meillähän on ollut täällä vanhusten viikko, ruokailu oli silloin. Sitten on ollut, äitienpäivä on jäänyt mieleen, kun Lammelan Jukka soitti. Joo, silloin. Kyllä, joo, hieno juhla. Ja kesäjuhlat on ollut ja sitten kun olimme markkinoilla, meillä oli se kulku, että silloin minä heräsin, kun sanottiin, että 10 markkaa, 10 euroa saapii tämä Henkikö ry, kun me käymme siellä kulkuessa ja olemme sillä markkinoilla. Niin, eli olet ollut mukana keräämässä Henkikö ry:lle varoja. No, kyllä olen ollut. Olette ollut iso joukko, että jotta saadaan järjestää näitä tapahtumia. Meissä on virtaa, met emme enää istu loukossa, met toimimme joukossa. Saama uusia väärtiä reissuillamma, me nauramme, laulamme, matkustamme. Nyt meidän on aika nauttia tästä ja iloita yhdessä elämästä. Toivon mukaan luoja terveyttä antaa saama omia huolia purkaa ja toistemme taakkoja kantaa. Lapsethan kaikki on rakkaita meille, monet muistot ja tarinat met kerromme heille. Meissä on virtaa, met toimimme joukossa. Ojenna kätesi ystävälle, ole kiitollinen elämälle.